Finjävel on fine dining ravintola, jonka ruoka pohjautuu suomalaiseen perinneruokaan. Nyt ravintolan viiden ruokalajin menyä aiotaan uusia. Eli vanhat suomalaiset perinneruuat otetaan vähän niin kuin uudelleen tarkasteluun. Mennään juurille, unohdettuihin ruokiin. Mennään ensin sinne alkulähteelle, katsotaan, että minkälainen se ruoka on alun perin ollut, ja sen jälkeen tehdään siitä sitten omia versioita, me muokataan ne siis meille itselle käyttökelpoisiksi. Vanha kansansuosikki, läskisoosi. Läskisoosi. Niin sanottu läskisoosi. Läskisoosi. Jos niin. Nyt nähtäisiin, miten se oikeasti tehdään niin kuin niin. Ihan perinteiseen tyyliin. No, tehdään. Tai ihan niin kuin on perinteisenä ennen tehty. Uuteen menyyn mä halusin enemmän vielä sitä tavallaan tunnetta ja tarinaa. Mä edes just kehu, että hemmetin hyvin pippuroita. Joo, mulla kanssa. Mä oon vähän liikaa. Mulla on mahtavaa. Me ollaan vähän niin kuin viestin viejiä sieltä Tuvista kaupunkeihin. Ja meidän pitäisi pystyä jotenkin, sama mitä me kuullaan siellä Tuvissa ja kylissä, meidän pitäisi saada tuoda se sama fiilis ravintolasaliin sillä hetkellä, kun ihminen syö sen annoksen. No menu laatiminen kokonaisuudessaan ei ole ikinä helppoa, koska se on niin kuin Rubikin kuutio. Riista on siinä mielessä aika jännä perinneruokana, että sitähän ei itse asiassa ihan kauheasti ei ole olemassa reseptiikkaa ja ohjeita nimenomaan riistaruokiin. No siis kyllähän savusilakan pitäisi olla Finjävelin listalla. Ihmiset haluaako, ei ehkä halua syödä käsin. Siinä pitää ottaa huomioon aika monta asiaa. Se on teknisesti melko vaativa tehdä näin, kun mä sitä olen lähestynyt. Mistä tulee happamuutta? Eli siis se on pelkkä ongelma.